No mehän lähdettiin Voltin kanssa Ruottiin ja se meni aluksi aika vituiksi. Tässä podcastissa me keskustellaan nykyyhteiskuntamme haasteista ja mahdollisuuksista sekä niiden tulevaisuuden vaikutuksista yhdessä meidän vaihtuvien vieraiden kanssa. Uusi jakso kuunneltavissa joka maanantai 15.1. alkaen. Elias Aalto, tervetuloa. Kiitoksia. Tänään puhutaan sun kanssa, miten yritys voi menestyä kansainvälisille markkinoille ja vähän kansainvälistymistä, mitä pitää ottaa siihen juttuihin huomiota, mutta tälle ihan ensi alkuun. Niin... Kuvittele sellainen tilanne, että sä tulet huoneeseen ja se, että miten sä esittelet itseäsi, mitä sä haluat, että se ihminen tietää susta ilman mitään, että se on kuullut susta ennakkoon. Jaa, aika paha. Tämä on nyt näitä sun, sä voit sinne CV sekä lisätä se. Ystävätin CV, niin. Ekaa kertaa 15 vuoteen. Mä muuten listin siihen mun kielitaitoihin, että English excellent ja Swedish please no. Ja kautta. Mutta ainakin mä pääsin haastatteluun. No niin. Ei se nyt ihan mäkeä mennyt. Niin, mä oon semmoinen äärimmäisen stereotyyppinen teknologia-alan yrittäjä. Että mä oon valkoinen mies, joka on jättänyt yliopiston kesken. Mä opin koodaamaan vasta siellä yliopistossa ja sit mä oon hyvin kateellinen kaikille niille niin kuin oikeasti ammattikoodille, mitä mä oon rekrynyt, jotka on aloittanut 6-vuotiaana koodaamaan ekaa 3D-moottoria. Ja ollut TKK:lla nykyinen Aalto-yliopisto. Mä oon Elias Aalto. Niin kuin pidemmän niin kuin ajan projekti tietysti on muuttaa se, että se on nimetty mun mukaan eikä jonkun toisen aallon mukaan. Siinä on vähän ehkä hommaa. Ja lähdin sieltä sitten tekemään oikeastaan aluksi hommia rakkaan Nokian parissa. Eli mä olin myös firmassa kuin Digia tekemässä käyttöliittymän prototyyppejä. Siitä päädyin sitten tekemään iOS-softaa, About Suomen ensimmäisiä siellä. Ja tein Pajatson ja Labyrintin. Toinen menestyi Suomessa ja toinen maailmalla. Ja sitten alettiin tekemään softaa firmoille. Perustettiin konsulttilafka Quick. Ja se on edelleen menossa hyvin. Nosti just 6 millin tämmöisen private equity kasvurahoituksen. Tähän asti muuten ihan organisesti kasvettu semmoiseen reiluun 120-150 henkeä. Ja mutta sitten mä lähdin sieltä, siitä on melkein 10 vuotta. Se on muuten hämmentävää. Siitä on 10 vuotta, kun mä lähdin Quickistä niin operaatioita pois. Ja aluksi himmailin muita juttuja, sitten sen jälkeen tavattiin Mikin kanssa. Ja Miki sanoi, että perustaan firma ja sitten 2 tuntia mä olin samaa mieltä. Nopeita päätöksiä. Joo, ei tässä. Intuitiolla. Lähdettiin sitten tekemään Volttia ja siitä mä oon ollut taas sitten jo about 5 vuotta poissa niin kuin päivähommista ja tietysti suputtanut Mikin korvaa viisauksia. Ehkä silloin muitakin suputtajia. Joo, ja sitten viime aikoina primääristi enkelisijoituksia, lasten kasvatusta ja sitten tämmöinen villimpi hairahdus tuonne mediamaailmaan, eli Leijonaluolassa leijon. Lapsuuden unelmat on nyt, tai ehkä se nyt tehdään lapsuus on, nuoruuden villit fantasiat on nyt sitten saatu paketoitua. Työnhaku ilmeisesti, kun piti CVkin tehdä, niin oliko tämä tuli tarjous niin ulkopuolelta vai? No, tämä tuli ulkopuolelta yksi hallituspaikka. Tämä on tietysti jännä, kun mullahan ei ole sitä tutkintoa. Ja siitä on pari kertaa ollut haittaa mun elämässä. Että joskus julkisessa kilpailutuksessa tuli vastaan, kun me tehtiin Ylelle hommia. Niin siitä jäi heti pisteet sit saamatta, kun siellä on ihan semmoinen niin kuin pistetaulukko, että maisterin tutkinto 2 pistettä. Ei ollut. Kandidaatin tutkinto 1 piste, ei ole sitäkään. Sitten se on niin kuin sille ylioppilas 0 pistettä. Ei. Mikä tietysti jännä, jos haet jotain niin kuin iOS-kehittäjä, mikä mun CV laittoi se iOS-kehittäjä homma. Niin se, että mä olisin ollut tohtori, niin siitä se on 4 pojoa. Okay. Ja sitten joku semmoinen, että oot tehnyt paljon softaa, on 4 pistettä. No. Ja sitten se jälkeen, että periaatteessa tohtori, joka ei koskaan koodannut, olisi ollut pisteytyksessä sama kuin minä, mutta semmoista se on. Menee melkein yhteen. Mutta nyt on tämä seuraava. Kato, tähän me joudun laittamaan tähän CVCen, että ei ole tutkintoa, niin katsotaan natsaa. Vaikuttaako negatiivisesti? Hei, otetaan tähän, ennen kuin mennään aiheeseen, niin tämmöisiä
lämpökyssäreitä. Eli homman nimenä on se, että mä kysyn 3 kysymystä ja vastaat niihin mahdollisimman silleen, mitä tulee ekaan mieleen realistisesti. Ja katsotaan. Tämä on vaan. Ensimmäisenä, mikä sarjakuvahahmo kuvaa sua parhaiten? Mikä se? Akuankka. Mun puheesta harvemmin saa selvää. Mulla on se ongelma, että tämä oli mun toinen tämmöinen reality-telkkari juttu, tämä Leenan luola. Ensimmäinen oli Haluatko miljonääriksi? En tullut miljonääriksi sitä kautta. Mutta kukaan ei kertonut mulle, että mä koko ajan niin suoremmin suussa, kun mä puhun. Mä syytän tuotantoa. Ja sitten sama tapahtui tässä, niin mä oon äärimmäisen conscious siitä, että nyt ei ihmiset saa selvää. Mä sössötän ja en artikuloi ja puhu liian nopeasti, kun innostuu. Niin joo. Mikä on parhaan tekemisen investointi? No, jos tällainen tylsästi miettii, niin mun portfoliossa on yksi firma. Mähän en sijoita mihinkään kryptokusetuksiin. Ja siis tämä tarkoittaa niin kuin kryptoalaa geneerisesti. Shade. Mä en ole vielä myyty tähän, että tässä on jotain oikeaa liiketointa. Vielä. Tuntuu, että niin kuin parhaimmillaan ne on vaan niin kuin pontseja. Mutta me sijoitin yhteen firmaan, joka ei ollut kryptofirma, josta tuli kryptofirma. Ja no niin kuin siitä eettisestä päästä. Fine. Okei, fine. Mä vaan pelkään, että siinä on niin kuin liikaa laskentatehoa, tuhlataan niin kuin juttuja, joka voisi tehdä muulla tavalla, mutta fine. Siinä ei ole mitään niin kuin ilkeitä taustalla. Mutta sillä menee niin kuin ainakin paperilla parhaiten. Mä oon tosi torn siitä, että mitä mä teen asialle. Mutta joo, ehkä jos niin kuin vahingossa, jos ihan vahingossa, niin onko se niin paha? Ei mun mielestä ainakaan, ei lasketa. Joo. Sitten viimeisenä, mikä on seuraava TV-formaatti, jossa me sut nähdään? Että Haluatko miljonääriksi oli ja sitten oli Leijonan luola, niin mikä sitten on se seuraava? No mulla on yksi, mistä mua ei nähdä. Se on Tanssii tähtien kanssa. Ei sen takia, mä haluaisin olla siinä. Mä tykkään tanssia ja näin, ja mä uskoisin, että mä olisin hyvä siinä. Mutta sen niin kuin eroprosentti on liian korkea vaimolle. Se on silleen, vittu siihen, että menee. Ja sitten taas semmoisia, mihin niin kuin Amazing Raceen mä voisin lähteä. Ja miksei jopa Survivoriin. Se on tietysti vähän silleen rääkkäystä, fine. Et ehkä niinku nää, mitä on niinku joskus nuorena katsonut silleen, että siisti, että en mä varmaan pärjäisi ainakaan siis Survivorissa, koska mä en välttämättä ole niinku se tykättävin ihminen. Ja siitä täytyy kumminkin olla hyvä ihmistikin kanssa. Niin, not gonna happen. Olisit siinä tanssitähtien kanssa, olisit se opettaja vai se oppilainen? Siinä on 2 vaihtoehtoa. Hän ei ollut varma, että kumpaa sä hakisit. Sitähän ei niinku, törmäsin yhteen tyyppi, joka oli silleen, että Sloshissa, ja se oli silleen, että oh my god, sä oot 20 senttiä pidempi kuin mä luulin. Koska niinku siinä, se oli mut Leijonan luolassa, ja sitten ihmiset ei tajuta, että mä oon 197 senttiä pitkä, mä kohtalaisen pitkä. Ja no sitten Tanssii tähtien kanssa olisi niinku hyvä, jos silleen niinku ihan meemillä laittaisi jonkun 150-senttisen opettajan siihen. Se voisi kyllä olla aika meemi. Mutta joo, hei, nyt kun me tiedetäänkin kaikki olennainen periaatteessa susta, niin voi hypätä tähän päivän pihviin, eli puhutaan kansainvälisestä liiketoiminnasta. Yes. Mitä valmiuksia yrityksellä pitää olla ylipäätänsä, jos se lähtee miettimään sitä, että se haluaa kansainvälistä? Sillä ihan basic-tasolta, jos lähdetään liikenteeseen. No mun mielestä, ei niinku mitään erityistä on kind of the pointti tietyllä tavalla. Koska mä miettin sitä, että miksi sä niin tekisit sen ensimmäisen jutun Suomessa. Jos se on niin logistisesti helpompaa, kun sä nyt oot jo täällä, niin fine. Mutta tietysti ei ehkä kannattaisi. Joten siinä mielessä, niin kuin, mitä kansainvälistymiseen tarvitsee, niin jos sä valitset nyt Suomen ekaksi markkinaksi, niin sitten sä valitset, mutta sä olisit voinut ihan nyt periaatteessa valita jonkun muun markkinan ja sitten sä oot jo niin kuin kansainvälinen niin kuin day one. Nyt sitten, jos sä oot jo Suomessa, niin kannattaako sun mennä toiseen markkinaan? Niin mitä siihen tarvitsee? Niin mun mielestä on se, että älä perkele lähde skaalaamaan mitään asiaa, missä ei ole mitään järkeä. Eli siinä kohtaa kannattaa olla vähintään niin kuin inklinaatio siitä, että ollaan menossa kohti niin kuin yksikköä kannattavaa palvelua, tuotetta, mitä ikinä. Että siinä on jo löytynyt, että
se niin kuin product market fit juttu. Eli että on asiakkaat, jotka tykkää ja haluaa sitä. Ja tässä mun mielestä pätee, niin kun mä oon softa-ihminen, niin pätee siihen, että lähteekö toiselle alustalle tai... Mehän niin kuin Voltin kanssa tehtiin aluksi pelkkä iOS-softa. Meillä ei ole mitään verkkoversio, meillä on Android-versio. Ja me tehtiin Android aika nopeasti sen jälkeen, joka oli tietysti virhe. Sitten me tehtiin se uudestaan. Kuinka se oli virhe? No sen takia, että pointti on se, että mun mielestä niin kannattaa tehdä näitä toisia alustoja siinä kohtaa, kun se ensimmäinen on semmoinen rahakone. Ja sitten sä haluat vaan toisen rahakoneen. Mutta älä nyt niin kuin tee yhtä juttua ja nyt sä teet toisen jutun, nyt sulla on 2 niin kuin rahaa vuotavaa konetta. ja vielä semmoista, että sä et vielä löytänyt sitä, että mitä tekisit toista niin kuin hyvän. Ja nyt sä joudut kehittää 2 samaan aikaan ja yrittää löytää sen mallin, mikä toimii. Jolloin kaikki liikkuu hitaammin ja kaikki on huonompaa. Ja sitten monissa niin kuin Voltin alkuaikoina, vaikka Suomessa on enemmän Androideja kuin iPhoneja, niin se rahasplitti on hyvin erilainen noissa niin kuin kuluttajatuotteissa. Että siitä bisneksestä tulee merkittävä enemmistö iOS-puolelta. Ja se päti jopa sellaisiin markkinoihin, missä se splitti oli radikaalimpi, että jossain Itä-Euroopan maissa niin se iPhonein markkinaosuus on tosi pieni, mutta silti me saatiin enemmän kuin Androidista sitä myyntiä. Ja sama, mä taistelin pitkään niin kuin meidän webin kanssa, että ei tehdä verkkoversiota. Ja silloin kun me nostin sitä meidän 10 millin kierrosta, mä olin sitä mieltä, että meillä ei ole tämänkään jälkeen varaa tehdä verkkoversiota. Että se on liian kallis ja meistä tulee liian niin kuin monimutkainen tuote. Ja sijoittajat dikkasivat siitä aluksi, tosi rohkeeta. Sitten sekin mulle nostui kerrasta silleen, voisitteko te kumminkin tehdä se web-versio? Ei me nyt ihan niin rohkeita olla. Ja sitten se joku 10 pinnaa myynnistä tuli siitä. Tiedätkö, ja jälleen kerran ei ollut, mä olen sitä mieltä, että sen jälkeenkään ei olisi pitänyt tehdä. Että vastaan paljon myöhemmin. Ja varmaan nykyään, totta kai. Mutta sama niin kansainvälistymistä, että skaalaa asioita, jotka niin kannattaa. Tai sä tiedät, että ne tulee kannattamaan. Että siinä on, älä vaan kasvata itsellesi kuluja. Miten sitten tuossa, kun pitää tehdä kannattava siitä, että miten se eroaa vaikka, jos teet markkina-analyysiä Suomesta versus se, että tai mikä niin kuin Suomesta katsottuna sille niin kuin helpoin lähteä niin kuin skaalaamaan ulkomaille, että onko se helpompi tehdä vaikka joku Ruotsin markkina-analyysi, vai onko se helpompi mennä Eurooppaan suoraan jonnekin syvemmälle, siis Keski-Eurooppaan, vai niin kuin miten sä? Niin, no mehän lähdettiin Voltin kanssa Ruottiin, ja se meni aluksi aika vituiksi. Ja siellä on tietysti monta syytä, siellä oli niin kuin ensimmäistä kertaa sitten uusia kilpailijoita, mitä vasta me ei ennen oltu, ja me ei vielä osattu sitä niin kuin launch house-mallia. Ja niin kuin ensimmäinen saattaa mennä aika monella varmaan vähän enemmän vihkoa. Mutta me ollaan, mikä tietysti on tärkeintä sitten, että sä opit siitä, että meidän niin kuin jokainen seuraava launch on aina parantunut. Ja sitten loppujen lopuksi sillä ei niin kuin tuntunut enää olevan väliä, että mentiinkö me, tiedätkö, viereiseen maahan vai mentiinkö me Georgiaan tai jonnekin niin kuin tosi kauas tai Japaniin tai näin. Että loppujen lopuksi ne on täysin uusia markkinoita siinä mielessä, että ei siellä ole kukaan susta mitään kuulu. On se nyt helpompi, kun tuossa menee lyhyillä lennoilla tai näin. Ja on sitä, Ruotsihan on siitä vaikea, että sitten on niin kuin eri valuutattisysteemit. Ruotsissa on se hyvä puoli näin niin kuin softakehittäjän näkökulmasta, että sitä kieltä sentään pääosa niin kuin tiimistä ehkä ymmärtää jonkin verran. Että sitten se oikein, jos sieltä tulee joku käännös tiedosta puuttuu, niin sä voit heittää sinne niin joku Google-käännöksiä ja olla sitä mieltä, että tämä ehkä on oikein, jos se nyt itse kirjoita. Mutta sitten kun sulla on joku, tiedätkö, eksoottisempi Itä-Euroopan kieli, ja sitten sulta puuttuu ja sä tarvitset sen nyt, sä tunget sen johonkin translatoriin, ja sitten laitat sen siihen, että toivot, että olisiko tässä näin? Mä toivon, että tuossa on jotain semmoista niin kuin, tiedätkö, kaksoismerkitystä, joka on niin kuin yleinen sanonta paikallisesti, joka tarkoittaa jotain todella diippiä. Että onhan se helpompi, ja Virokin on helpompi. Mutta Ruotsi on tietysti siitä vaikea, että ne on parempia ihmisiä. Ne on niin kuin liittepetrejä, vähän kauniimpia ja vähän... Nyt kaikki vähän isommin. Niin, että tässä
Leinaluolasta nyt smoothie, johon lähdin messiin, niin silloin lähtenyt Ruotsi tosi hyvin. Mikä just tämmöisessä niin kosmetiikkahommassa taas on silleen, mä pelkäsin sitä tietyllä tapaa, että lähteekö Ruotsi, koska ne just ehkä vähän kattoisi silleen, että jaha, tämmöinen suomalainen joku. Mutta ei, se varmaan ohittaa Suomen tuossa noin seuraavaksi. Sitten mennään muualle. Miksi me mennään kaikki sinne Ruotsiin aina? En mä tiedä, mutta se on tossa helposti lähellä. Joo, helposti varmaan, niin. Ja onhan siinä totta, että semmoinen niin peruskuluttajakäyttäytyminen ja niin kuin kulttuuri on sitten jossain määrin linjassa. Ja kyllä sillä on väliä, jos niin kuin monissa palveluissa lopulta. Että sitä ei niin kuin tiedä etukäteen. Sitä ehkä ymmärrä sitä paikallista kulttuuria, miten hommat toimii. Että Kreikassa oli joku silleen, että eihän kukaan tilaa jotain niin kuin tiettyä kategoriaa kotiin. Tietenkään. Ja siis että eihän Tanskassa ole lounasta. Miten Tanskassa ei ole lounasta? Ei, kun kaikki syö lounaan niin kuin työpisteellä jostain ihme kärrystä. Että eihän kukaan niin kuin kävele ulos toimistosta lounaalle tai tilaa. Ja siinä missä niin kuin meillä on muissa markkinoissa 2 myyntipiikkiä, että on niin kuin lounas ja illallispiikki klassisesti. Niin sitten vaan puuttu se toinen piikki. Me oltiin siinä, mitä helvettiä, mitä väärin. Mutta kun sä mainit, niin kuin, että onhan näitä tämmöisiä yllätyksiä. Mitä kauemmaksi menee, niin sitä enemmän yllätyksiä. Niin. Onko te pitänyt jotenkin muokata tätä palvelua tai tuoda silleen niin kuin just tommoisten asioiden mukaan vai oletteko se vaan mennyt sillä, mikä teidän juttu ja sitten se maa tai ympäristö on muokkautunut teihin tyylisesti vai? Niin, no, et se nyt ole ehkä muuta sitä kuluttajakäyttäytymistä kumminkaan. Onhan niitä asioita, mitä varten täytyy muokata. Että silleen, meillä oli se, niin kuin, että mitä istimpää, sitä siistimpää, right? Se on jännä, että jos sen Puolassa ne ei tuntenut käsittää sähköistä kuitista. Okei. Okay. Että semmoista ei niin kuin... Mistä vuosituhannesta puhutaan? Ja kato, sitten se tarkoitti sitä, että jokaisesta tilauksesta piti olla paperinen kuitti. Sitten me oltiin sieltä, mutta what? Niin. Sitten no printatkaa siellä ravintolassa. Okei, fine. No, mutta meillä on kuittiprinteri, ei kelpaa. Pitää olla valtion sertifioima kuittiprinteri. Okei, fine. Siinä on jotain 70-lukuisia malleja. Ja tiedätkö, missä on reijät sillä sivulla. Niin. Sitä semmoista niinku mekaanista syöttöä. Ja sitten siinä on joku sarjaliitentä. Ja silleen tungettaa kiinni sun iPadiin. Silleen, ja sitten se oli niinku, niitä 2 mallia ja niinku saa suorittaa. Ja tietysti kaikki niinku paikalliset kassajärjestelmät on joutunut tekemään sen, mutta eihän me haluttaisi. Ja sitten jos kun meillä ei ollut vielä kuittiprinttejä, kun mentiin Kreikkaan, niin yhtäkkiä jokaisella kuskilla pitää olla kyydissä kuitti siitä tuotteesta, mikä siellä on kannossa, tai jos poliisi pysäyttää sen, niin se on putkassa tai jotain. Mutta siis niin kuin tämmöisiä, koska siellä on tietysti tämä niin kuin veronkierto hässäkään vähän pelkona. Kyllä. Niin sitten yhtäkkiä on sille, että jaha, no niin, että tehdään tämmöisiäkin asioita, että ei tulisi ekana mieleen, että niin kyllä, ei voi vaan lähettää kuittisähköpostiin. Tulee tällaisia yllätyksiä vastaan sitten. Niin kuin. Joo. Miten sitten, jos miettii sitä kilpailuetua silleen, että tekin olette lähtenyt Suomesta laajentamaan, niin että se kilpailuetu säilyy Suomessa, mutta se, että se palvelun taso myös niin kuin siellä maailmalla, minne nyt laajentaakaan, niin pysyy sitten samantyylisenä. No, syökö se niinku resursseja, jos sä lähdet laajentamaan, niin sitten toinen, niinku, tai sä et keskity niin paljon se Suomen päähän, niin sitten sä haluat niinku pistää kaikki paukut tyylisesti sinne vaikka Ruotsiin nyt, minkä lähdetään. Ja, totta kai, mutta onhan se sitten kumminkin niin eri tiimit ja eri porukka, ja kyllä meillä tietysti on Suomessa ihmiset, joiden fokus on vaan Suomi, ja niillä on laput silmillä. Ja tämä on ihan sama kuin siinä, että sä lähdet liian monen alustaan, niin kyllä sitten lopussa tulee kankea ja hidas. Ja samaten, kun sä oot joka maassa, ja sulla on isot operaatiot ja verkostot, niin kyllä se niin kuin, tietysti jos nyt tulee joku, tiedätkö, uusi alusta Suomeen, niin kyllä se voi keksiä jotain ovelaa nopeammin kuin me. Sure. Mutta taas sitten, kyllähän tämmöiset asiat vaan, että jos se on hyvä tuote tai palvelu, niin kyllä se siihen saturaatiopisteeseen vaan kasvaa sitten jotenkin tietyllä tavalla vähän myös omalla painollaan siinä mielessä, kun sä oot saanut sen liikkeelle. Ei meillä nyt ehkä Suomen markkinan kanssa ollut semmoisia suurempia ongelmia. Ja
Vaikuttaako tuollaiset se yrityksen koko sille, että pitää kasvattaa se Suomen markkina tarpeeksi isoksi, että pystyy lähteä sitten laajentumaan? Tai en tiedä, en tiedä, onko sillä koolla niin väliä. Niin. Sillä absoluuttisella koolla ei ole oikeastaan mitään väliä. Mun mielestä mikä siinä on se, että se pystyy todistamaan, koska no Volttihan on kuuluisesti tehnyt paljon tappiota. Tai mikä tahansa muu kasvuyritys, joka kasvaa aggressiivisesti, tekee tappiota. Ja se on kind of the point. Jota on jotenkin jopa taloustoimittajalle vaikea ymmärtää. Kyllä. Että lähdetään niin prinsiipeistä, että et sä nyt sitä niin 100 miljoonaa sinne pankkitilille vaan niin katteltavaksi ottaa. niin. On sitä kiva katsella. Mutta se idea on, että se mahdollistaa sun tehdä tappiota. Yes. Mutta se, mitä me nähdään meidän omista malleista, on se, että se markkina itsessään tuottaa sitten tietyn pisteen jälkeen. Ja nyt kun meillä on monta markkinaa, jotka on siinä kasvuvaiheessa, niin tekee paljon tappiota. Ja sitten kun ne on päässyt siihen oikeaan skaalaan, ne voittaa. Eli sun täytyy löytää niin kuin yksikkö kannattava malli. Ja sitten sä voit jo lähteä. Ei sun tarvitse olla niin kuin yrityksen tasolla kannattava. Niin. Tai yksikkö kannattava niin kuin ainakin, että sä tiedät, että kyllä toi tulee yksikkö kannattavaksi. Ja sitten sä voit alkaa monista. Sitten siitä tulee semmoinen niin kuin kuuluisa niin kuin rahakone, että sä vaan laitat sinne 100 miljoonaa tuosta luukusta ja tuolta tulee 500 ulos. Ja sitten sä voit alkaa myymään sitä, että hei, ostakaa rahakone. Niin. Ei se koskaan ihan niin helppo tietysti oikeasti, jos se implementaatio, mutta se on tietyllä tavalla se niin kuin idea. Niin, kyllä. Mitä tuossa tulikin jo vähän niin kuin ilmi noita juttuja, mutta vielä jotain niin kuin semmoisia, jos joku yritys tai just joku, joka kuuntelee tämän podcastin, joka miettii, että haluaisi kansainvälistymään, niin semmoisia konkreettisia toimenpiteitä, mitä pitää niin kuin ottaa just lainsäädäntöön tai verotukseen tai tommosia, mitä on semmoisia niin kuin. Toihan on ikävä juttu, että sitä puhutaan, että EU on jossain määrin tämmöinen niin kuin talousunioni. Ja musta tuntuu, mitä mä enemmän kuuntelen tätä touhua tuolla, niin sitä vähemmän se näyttää siltä, että se on missään määrin niin kuin yhteinen regulaatio etäisyyden suhteen. Että sitten jossain on silleen, me oltiin hetken aikaa kai Ruotsissa silleen, että joo, me tarvittaisiin jokaiselle niin kuin kuljettajalle sama lupa kuin se keskon rekkaa niin kuin elintarvikekuljetuksia ajava, joka pitää vuosittain uusia ja maksaa joku 5 tonnia. Sä oot silleen, että no niin, että tämmöisiä löytyy. Ja tätä varten on tietysti olemassa isot konsulttiyritykset, jotka osaa siitä laskuttaa tästä tiedosta. Jos miettii sitä, niin kuin, että miten sitten lopulta tämä homma tehdään, niin mä en tiedä. Mutta suunnilleen. Semmoinen niin kuin. Minäpä kerron. Meillähän toi K.S. Coolen, joka oli siis Booking.comin pitkäaikainen toimari, joka kasvatti sen miljoonasta liikevaihdosta miljardiin, niin oli sitten neuvonantajana. Ja sillä oli semmoinen näkemys, että nyt vaan niin tehdään tämä playbookki. Ja sitten otetaan, niin kuin, nämä launcherit on mun mielestä se hullu juttu. Eli siis meillä on niin läjätyyppejä, joiden tehtävä on mennä vieraaseen maahan. Ja monet on suomalaisia, on muista maista fine, mutta ne ei ole sieltä maasta, mihin ne menee. Menee sinne niin, sulla on 2 kuukautta aikaa rekrytä sinne se paikallinen tiimi, 3 henkeä, ja hankkii ekat 20 ravintolaa, 30 ravintolaa ja ekat N-kuskia saa suorittaa. Ja sitten niin kuin et tuu takas. Ennen kuin tämä on tehty. Mulla on täysmysteeri, miten nämä tekee sen. Mä voin vielä ymmärtää sen ravintolat. Ne vaan tekee. Ei jumalata, ne tekee. Ja sitten kun ne on tehnyt sen muutaman kerran, niin ne osaa sen aika hyvin. Niin. Mutta miten se eka onnistuu, niin, koska se voi tietysti mennä sen juniorin kanssa sinne seuraavaan. Eikö se aina vaikea, niin? Ja sitten se alkaa oppia ja näin. Mutta se ensimmäinen tietysti on se vaikea. Ja tähän ehkä kannattaa käyttää niitä niin kuin founder-tason superihmisiä, jotka saat sinne sen parhaat tyypit silleen, mitä sä uskot tekemään se homma. Ja sitten tähän lokaalin tiimiin taas sitten lähtökohtaisesti otetaan lokaaleita ihmisiä. Ja sitten niin kuin meidän tapauksessa niin musta tuntuu, että pääosalla niistä ei ole niin kuin mitään välttämättä kokemusta tästä alasta. Että ne on jotain ärsyttäviä McKinsey-konsultteja ja investointipankkireita ja niin kuin fiksuja, nälkäisiä tyyppejä, jotka vaan osaa ihan mitä tahansa. Ärsyttää semmoiset. Mutta joo. Mutta tietysti niin kuin lokaalisuus sen takia, että ne niin kuin tietää näitä asioita, mitä sitten tässä markkinaspesifissä ympäristössä tulee vastaan. Että me ei olla yritetty lähettää silleen suomalaisia maajohtajaksi jonnekin
tiedätkö, Japaniin. Mutta miten tuollaisia, niin vaikka ulkomailta tuollaisia tyyppejä löytää? Tai silleen, musta tuntuu, että niin Suomessa on tosi helppo saada kiinni tuommoinen tyyppisiä, mutta sitten miten sä menet ulkomaille, niin musta tuntuu, että se peli vaikeutuu ihan sikana. Toki just se, missä sun niin verkostot on, niin. että löydätkö sä niin kuin, ketä rekrytä. Mä aina sitä miettinyt, että onko niin rahoitteista mitään hyötyä, siis muuta kuin raha. Tämä on ehkä yksi niistä, mistä on vähän hyötyä. Että niille, meillä on tullut rahoittajien kanssa muutama tyyppi, jotka niin kuin tietää siitä markkinasta ja sitten sen jälkeen ollaan saatu rekryttyä. Mun käsityksen mukaan me käytetään aika paljon erinäköisiä executive rekry-palveluita, jotka sitten tekee tätä alkuvalintaa meidän puolesta. Ja se on kohtalaisen spicy tietysti se hintaluokka siinä. Kyllä, touhussa. Varmasti. Että se ei ehkä ole semmoiset niin aloittava yrityksiä, että hei, käytetään 200 tonnia tähän rekryyn. niin. Silleen, otapa tuolta tulee. Oletko sukanvarasta kaivantunut, sille löytyy. Aluksi täytyy ehkä yrittää tuntea ihmisiä. Niin, kyllä. Omasta markkinasta. Tai sitten vähintään tuntee joku, joka tuntee. niin. Mutta kyllähän ne sitten tietysti ne, jotka siellä maailmaa reissailee, niin kyllä ne tietysti luonteisesti täytyy olla sellaisia ihmisiä, jotka niinku tykkää muista ihmisistä. Tosi ärsyttävää. Minä en ole sellainen. Ja sitä kautta sitten ne siellä palloilee ja törmäilee, niin varmaan ne löytää myös uutta porukkaa. Joo. Se on mun mielestä niin kuin tietyllä tavalla taikatemppu. Totta kai sitten, kun sulla on se malli, miten se markkina operoidaan ja millainen tiimi sinne tarvitaan, kun sä oot nähnyt, että tämä toimii muuallakin, niin onhan se sitten jossain määrin, että siinä kun mähän on myynyt Woltin ensimmäisen ravintolan. Niin. Vuonna. No okei, ensimmäisen pilotin 1 päiväksi. Mutta lasketaan se. Mutta ensimmäinen paikka, missä Woltti oli käytössä, oli mun klousama. Ja se ei tapahtunut vahingossa. No se ei tapahtunut vahingossa. Tämä on tämmöinen knoppatieto, että kukaan ei tiedä, mikä se on julkisesti. Se oli siis Ashkan Cafe tuossa nykyisen, onko siinä Hesburgeri siinä kampissa? Se oli siellä niin kuin bussiasematasolla. Mikä oli tämä myyntispiikki tähän? Että jumalauta, nyt tulee massia. No ei siis, kato, jännä, mä olin ennen Woltia Quickissä, meillä oli semmoinen Quick Card, joka oli tämmöinen niin kuin kanta-asiakaskortti, white label, hässäkkä niin kuin ravintoloille ja yökerhoille ja whatever. Niin me oltiin juteltu erinäköisten ketjujen kanssa ja sitä kautta, mitä oli silleen, muistaakseni me oltiin tavattu aiemmin. Ja sitten mä olin silleen, että nyt olisi tämmöinen, missä on myös tämä niin tilausjuttu, mikä siinä ei ollut siinä aiemmassa. Ja sitten me laitettiin sinne pystyyn ja meitä oli siis tasan meillä niin perusteilla oli semmoinen demo-applikaatio. Ja ei siinä mitään maksuominaisuutta ollut. Että sitten me niin vaan kerättiin ne johonkin Exceliin ja maksettiin lopuksi. mutta sinänsä sä pystyt ja sieltä lappas kuule kaakaa pöytää. Niin mutta se pointti siinä, että siinä kohtaa, kun sun firmalla on nolla liiketoimintaa ja se ei ole uskottava toimija, niin saattaa olla vähän vaikea mennä sanomaan, että otat niin kuin, ja muuta sun firman prosessia meidän takia. Kyllä. Et me ollaan ihan varmasti olemassa vielä 6 vuoden päästä täällä. Et se on tietysti eri juttu sitten, että kun sulla on, tiedätkö, 20 maata tossa jo, tai 30 maata, niin avaat sitä seuraavaa, niin sä voit sanoa, että hei, come on, me ollaan niinku one of the big players. Et siinä sitä ongelmaa enää samalla tavalla. Et on se helpompaakin, No on joo, ja oliko tuossa ekassa ravintolassa, että oliko se joku tutun tuttu tai tuttu? Ei ollut semmoista. Oli ihan niinku... Mutta Woltissa on se ihanuus, mitä me ei oltu ehkä tajuttu, että miksi se on, että se ei muuttanut mitään prosesseja. Se niin kuin havaitsee sitä, kun miettii monia, että kuinka vaikeita ne on, koska ne korvaa jotain tai ne niin kuin aiheuttaa ongelmia, jos kukaan ei käytä. Kun Woltissa on se hyvä puoli, että jos kukaan ei ostanut mitään, niin sitten siellä on sellainen iPad, joka on vaan hiljaa. Se ei häirinyt ketään. Et sen takia se oli tosi helppo niin kuin rämppää nollasta siihen yhteen. Että siis kun sulla on jo läjätilauksia, niin sitten se on yhtäkkiä siitä tuli vaikeampi siinä kohtaa, koska wait a minute, nyt meille tulee niin kuin 30 pinnaa tilauksista tota kautta.
Ja meillähän on ravintolat, jotka lopetti Woltin käytön, kun täältä tulee liikaa tilauksia. Positiivinen on. Ja sitten me oltiin silleen, että okei, tämähän on niin kuin ratkaisu markkinataloudessa, sulla on liikaa tilauksia. Nosta hintoja. Ja sitten oli se, ei me haluta nostaa hintoja. Tarjosimme tämän kultaharkon. Mutta sehän on jännä, siis toi niin kuin ravintola-ala tietysti on, siellä on ketjuja, jotka on äärimmäisen niin kuin tiukalla ajettuja ja silleen, että siellä Mäkkärin autokaistalla tai Mäkkärin kassalla alkaa niin kuin sekuntikello juoksemaan, heti kun tuut siihen. Ja jos se on 20 sekuntia taputeltu se asiakastapahtuma, niin sitten tulee sapiskaa. Ja sitten on niitä semmoisia kumminkin, niin kuin, jotka oikeasti tykkää siitä. ja ne ei halua, ne tykkää asiakkaista ja mä niin kuin arvostan sitä, mutta mun on tietysti vähän niin kuin elämäntapa ravintoloita, että me ei haluta nostaa hintoja. Mutta se voisi tehdä niin kuin enemmän, niin Ei se kaikille meidän jakeluun. Avaa toinen. En mä jaksa semmoista, se on vaikeaa. Niin. Saattaisi vaikka pankkitililtä enemmän rahaa. Kyllä. No jos palataan tähän kansainvälisyyteen ja tälleen, niin minkälaisessa merkityksessä niin kuin nykypäivässä näet niin kuin vastuullisuuden? Miten niin kuin, kun mennään Suomen rajan ulkopuolelle, niin miten niin kuin siellä otetaan se, tai kuinka tärkeässä roolissa se on? Niin. Mullahan tähän niin kuin, vähän niin kuin 2 näkökantaa. Mä oon niitä ihmisiä, jotka on sitä mieltä, että me ollaan niin kuin totally fucking screwed. Että älkää niin kuin epäilkö, ettenkö mä olisi niin kuin team niin kuin climate change, tai siis tälle. Sitten me samaan aikaan mietin sitä, että kun me ruuvataan ne hemmetin korkit noissa pulloissa silleen, että ne ei lähde irti ja niitä on mahdoton käyttää. Tätä tullaan katsomaan jälkeen ja tekisi semmoisena, että niin kuin really? Että tämäkö olisi juttu? Tästäkö tämä jäi kiinni? Että samaan aikaan rakennetaanpas tuolta uutta hiilivoimaa tuohon noin. No joo. Mutta mä uskon, että se julma näkemys on jotenkin. Mä näen, että kuluttajia kiinnostaa. Mutta kuluttajia kiinnostaa vaan siihen asti, kun on kivaa. Me ei pystytä puhumaan siitä, että mitä tarkoittaa niin kuin meidän elintason lasku 10, koska me ei edes haluta miettiä, mitä se tarkoittaa. Koska se tarkoittaa niin kuin jotain Keski-Afrikkaa. Tai siis silleen, that's kind of the point, mihin tämä menee. Ja hyvin nopeasti. Hyvin nopeasti. No niin. Ja sitten sekin, että samaan aikaan me jotenkin mietitään sitä, että mulla on tässä ihan oikeita maitoa, mutta jotenkin se kauramaito. No, ja sitten on vaikea sanoa, mutta ei sillä väliä, mutta on sillä. Mutta jotenkin me ollaan niin, me jotenkin hinkataan sitä, me varsinkin vastuullisuuspuolta niin kuin tosi pienessä, ja sitten sen jälkeen meidän pitää tehdä romauttaa tämä talous valitettavasti, mikä on ihan hirveätä. Ja sitten me ei kukaan, me ollaan vaan la. Joo, mutta sitten mä väitän, että heti kun raaputtaa vähän niin kuin sitä pintaa, missä, niin maailma on ihan hirveän ruma paikka. Mä väitän, että toi niin kuin iso business, niin se on kumminkin sit hyi. Mutta näetkö sä, että onko siinä niinku merkitystä sille, että jos on oikeasti sille tosi paljon niinku vastuullisuuteen, niinku jos Suomesta lähtee yritys, joka on tosi paljon vastuullisuuteen niinku keskittynyt, tai sitten yritys, joka ei niin juurikaan ole siihen niinku keskittynyt, niin onko niillä sille eroa, kun ne lähtee vaikka Ruotsiin? No mä sanoisin, että niillä on eroa pitkälti yhdessä asiassa, joka on se, että tämäkin on nyt kontroversiaali. Mun näkemys on se, että monet ei hahmota sitä, että jos sä haluat oikeasti muuttaa maailmaa ja saada jotain niin kuin positiivista muutosta aikaiseksi, sun täytyy aluksi tehdä niin kuin ihan hitosti rahaa. Ja tämä on se, niin kuin se hirveä totuus. Monet on silleen, että menee sillä vastuullisuuskulma edellä tai näin, ja samalla estää sen, että ne pystyy kasvamaan. Ja estää, että niillä on oikeasti jotain impaktia tässä hommassa. Koska jos niin kuin sulla on vaan se, jos sulla on 10 tyyppiä sun hommassa mukana, teki ne mitä tahansa, niin sitten niin kuin whatever. Että sä startat niin kuin massat liikkeelle. Ja että saat massat liikkeelle, sun täytyy pelata tätä peliä, mikä meillä on, joka on tämä niin kuin julma kapitalismi. Että sun täytyy aluksi voittaa siinä pelissä. Ja sitten samaan aikaan, se on tosi vaikea. Mietittekö sitä Woltin kannalta juttuja silloin
te lähditte vaikka kansainvälisesti, tai Suomen salakin alkuun? No me ollaan oltu aina niin kuin erittäin asiakaskeskeinen siinä. Ja tietysti myös, se on jännä, meillä oli sellaisia outoja tappeluita. Mä olin niin kuin kuriritippausta vastaan, niin kuin henkeen ja vereen. Okei. Ja sitten se nyt joku sanoi, että sä oot hirviö. Eli ei. Kun mun mielestä just se ongelma siinä on se, että kaikki niin kuin alat, jotka perustuu tippaamiseen, on niin kuin ihan hirveätä. Se johtaa siihen, että sit tipistä tulee ajan kanssa niin kuin isompia ja isompia osasta kompensaatiota, ja se jakautuu niin kuin epätasaisemmin. Ja sitten se ehkä varsinkin, sit me tehtiin tippaaminen silleen, että se tippaat ennen. Ja sitten mä ajattelin, että okei, toi on niin kuin, that's fine. Sitten se on niin kuin tietyllä tavalla arvonta, ja se menee niin kuin jakautuu tasan, mutta sitten heti kun sä olet tippaa jälkikäteen, niin sitten se oikeasti johtaa siihen, että tulee syrjintää ja kaikkea muuta. Niin kuin ihmisyyden ikäviä puolia. Tuossa on siis sikana kulttuurillisia eroja sitten. Niin, kuin niin ja sitten taas tietysti kun jossain on markkinat, jotka niin on kun saataisiin vain päästäisiin eroon, mun mielestä niin ravintolassakin, mä tykkään Suomen mallista. Että ihmisille maksetaan se palkka niin kuin, ja sitten ihmiset tekee duunia ja hyvä. Että sun täytyy koko ajan niin kuin feikisti näyttää, että sua niin kiristetään sillä. Mun mielestä se on ikävä. Mutta ja me ollaan tapeltu siitä, että että niin kuin, me ei saada laskuttaa komissiota alveista ja kaikkea muut. Me ollaan oltu niin kuin naiveja ja silleen ehkä niin kuin idealisteja siitä, että miten julmasti business toimii. Et me lähdettiin kyllä semmoisella good guys-linjalla tähän hommaan. Ja sitten kun sä katsot, että miten niin kuin monet, mihin pelit on mennyt nykyään, mihin niin kuin monet alat niin kuin hakeutuu semmoiseen hirveäseen rahastusmalliin ja niin kuin puolihuijauksiin ja semmoiseen, että joku hemmetin lasten applikaatio nykyään, jos voit tehdä jonkun pizza, joku peli, niin se on 20 € kuussa. Mutta sä katso ekan 7 päivää ilmatteeksi. Koko niiden businessmalli perustuu siihen, että aikuiset ajattelee, että okei, nyt tää lentomatka, niin sä saat nyt pelata tätä hommaa. Että mä otan tämän 7 päivää ilmasta, että mä känselöin sen. Ja sitten kun sä unohdat, niin se on 2,5 hunttia vuodessa siitä yhdestä pelistä. Ja aika pieni osa unohtaa känselöidä, mutta se on niinku koko businessmalli. Ja tää on niinku se, mihin niinku... Joo, toi on kyllä ongelma monella kaikki suoratoistopalvelut. Niin, mutta ne sentään antaa sulle jotain, mutta siis niin tämä maksaa saman verran kuin teekö Netflix ja Spotify yhteensä tyyliin tämmöinen, niin että sä voit tehdä pizzan. Ja sitten sen jälkeen sä lipsahdat siihen ja sitten se juissi juoksee ikuisesti tuolla. Kuule. Sitten sä huomaat 3 vuoden päästä, että sä oot maksanut 2,5 tonnia siihen. Niin. Ja sitten se on tehnyt sen yhden lennon sitä niin. Lapsi kaikille. Ei kun kävi ilmi, että se vaati silti verkkoyhteyden. Joo. Miten jos sä mietit itse tuosta vastuullisuudesta vielä sen verran, että miten jos mietit itse niin sijoittajana, niin kiinnitit sä niin huomioita sellaisia, millaisia yrityksiä sijoitat, että onko ne niin kuin, tai miten paljon sä mietit tuota vastuullisuusnäkökulmaa vaikka? Niin, mullahan kävi sille, mä oon tämmöinen vanoutunut lihansyöjä. Ja sitten Leijona-Lulossa oli 2 niin kuin vege-startuppia, mä sijoitin niihin molempiin. Sitten kävi myös ilmi, että jälkikäteen joku mainitsi, että sijoitit pelkästään naisyrittäjiin. En mä mitenkään tietenkään, no näin kävi. Mulla oli 6 sijoitusta ja kaikki tässä on naisvetoisia firmoja. Selkeä kortti nostettu esiin. Mutta valitsiko me sen niiden takia? Niin. No, niin en. Jep. En. Se on vaikea sijoittaa. Mua niin kuin erityisesti tietysti kiinnostaa, koska mulla on lapsia ja mä oon oikeasti tosi pessimistisen suhteen, mitä tälle pallolle tapahtuu. Mielestäni se on vähän niin kuin tietysti ongelma, että se on niin kriittinen juttu, että mun mielestä nämä kaikki muut kulmat on vähän silleen, että okei, luontokato ja niin kuin, mitä ikinä niin kuin tuskaa maailmassa. Että jos maailmassa on nyt tuskaa ja on niin kuin epätasa-arvoisuutta ja mitä ikinä, niin kuin, hold on to your fucking hats. Niin.
meidän täytyisi muistaa, se on niin kuin se ykkösjuttu, niin on vaikea miettiä mitään muuta, kun se on jotenkin niin paljon pahempi mörkky kuin ne muut. Mutta se ongelma on se, että monet näistä on kumminkin sitten silleen, nämä on kuluttajatuotteet tai nämä on, että ei meillä ole kohta kuluttajatuotteita. Silleen, että vähän silleen, että onko 30 vuoden päästä, niin kuin, että onko sille väliä, että onko se jäätelöä niin kuin maidosta vai niin kuin härkäpavusta? Niin kuin, se on jäätelöä. Niin. Se on erittäin hyvä kysymys kyllä. Me tietää vähän tämmöistä ehkä depressistä. Et siinä mä mietin sitä, että hei, tää on niinku hyvä jäde. Ja sitten tää voi olla semmoinen, joka ostaa meille niinku, tiedätkö, jos me saataisiin muutettua näitä asioita, niin jes, se antaa meille pikkusen aikaa, mutta ei se ratkaise näitä isoja ongelmia. Meidän täytyy kumminkin päätyä siihen niinku juuresdietille. Niin sitten se jälkeen aletaan katsoa, että salaatit saa unohtaa. Perkele lanttua saat syödä. Lanttua ja perunaa. Välillä saat ottaa yhden sipulin väliin. Palataan alkujuurille. Niin. Että sä et ole itse vielä lähtenyt ratkaisemaan sitä ongelmaa, että mikä se olisi se big thing, mikä niin muuttaisi tämän. Niin, niitä on mun mielestä aika vähän. Niitä on aika vähän. Siis mä veikkaan, jos pitää veikata, mitä tulee tapahtumaan. Mä uskon, että me aletaan tunkea jotain aerosolita niin kuin ilmakehä täytyy. Mä uskon, että niin tapahtuu. Ja sitten kun me lennetään sen verran paljon, niin meillä on hyvä niin kuin levitysmekanismi silleen, että sitä vaan tungetaan sinne niin kuin jet fuelin sekaan. Ja sitten voidaan jatkaa vielä 100 vuotta tätä paskaa. Niin kuin ihmiskunnan historia on semmoinen niin kuin energiakulutuksen historia, ei se koskaan mennyt alaspäin ja mitä ikinä. No joo. Se. Valittiinko minun podcastin aihetta, Lena? Tälleen nopsaa. Joo. Mä sanon, että ei ajattaisi vähän sivuuttaa. Sivuttiin aika paljon. Pieni kierto. Niin. Mutta se on ainakin globaali bisnestä. Ja sehän just on se haaste, että kaikki pitää hyppää samaan aikaan. Ja et siinä missä kun sä vet sun omaa firmaa sinne ulkomaille, sä voit mennä vähän silleen pikkuhiljaa hivuttaa. Ja niin täytyy saada jokaista aivan käyttäjä samalla kertaa. Kyllä. Niin, aikaisemmin sivuttiin jo vähän niistä verkostoista. Yes. Niin me justiin vasta tuossa, olisiko ollut viime viikolla, puhuttiin meidän tiimin kanssa siitä, että Suomessa on vähän tämmöinen hyvä velikerho. Että meillä on helppo luottaa ihmisiin, meillä on helppo ottaa yhteyttä esim. Niin kuin johtajahenkilöihin tälleen. Me löydetään heidän puhelinnumerot tosi helposti, mutta sitten kun mennään niin kuin ulkomaille, niin eikö se tilanne muutu vähän? Joo. Niin sitten se, että miten se tulee huomioida, miten niin kuin tärkeässä roolissa nimenomaan ne verkostot on sitten siinä, kun lähdetään kansainvälistymään. Niin, no varmaan se säästää kuluja. Ja mä uskon, että niin kuin, hommahan on se. Mä oon tämmöinen, joka uskoo niin kuin tyhmästi ja naivisti siihen, että kun sä teet niin kuin, when you build it, they will come. Mutta ei tietenkään ihan näin, mutta se pointti on sitten, jos sulla on niin kuin poikkeuksellisen hyvä tuottaja ja palvelu, joka sä voit todistusti näyttää, että hei, tämä vetoaa ja tämä niin sykkii, niin sitten saat sitä rahaa. Ja sitten niin rahaa pystyy ratkaisemaan ongelmia, mitä sulla, niin kuin, jos ei sulla ole accessia, niin jollain on. Ja joku suostuu myymään sitä rahaa vastaan. Mutta sä voit säästää siinä. Että jos sulla on suoraan heittää sun niin kuin omasta phonebookista niitä nimiä. Ja niin kuin, sitten jos joku on sille, mutta en mä edes tiedä, että tämä on sijoittajia. Niin onneksi taas sitten Suomessa on vielä semmoinen tilanne kumminkin, että monilla tämmöisillä VC-firmoilla on ihan niin kuin verkkosivuja. Ja ne jopa niin kuin vastaa viesteihin. Ja niin kuin suostuu tapaamaan ehkä jopa niin kuin suuremmalla prosentilla kuin työnhaku. Että jos on niin kuin tuskallusta, mä oon lähettänyt 50 CV:tä ja kukaan ei ota haastatteluun, niin musta tuntuu, että jos sulla on järkevä pitchi, niin se on niin kuin helpompi. Ja sitten sitä kautta taas kyllä se sijoittaja niin kuin tietää muita sijoittajia. Ja se on ehkä mun mielestä tullut se niin kuin isoin rooliparve meillä niin kuin sijoittajilla on tietyllä tavalla niin kuin auttaa siinä, että me saadaan se seuraava isompi kierros ja näin. Että onko niillä verkostoilla väli? Joo, mutta onko se niin kuin aina tie, niin ei. Että kyllä tässä maailmassa silti toimii se, että on vaan niin kuin hemmetin hyvä. Jossain jutussa kaikessa ei tarvitse olla, mutta sitä tulee siinä niin kuin exceptional ja sitten kyllä ne muut ratkee muilla tavoilla. Onko sä miten itse niin lähtenyt luomaan niitä kansainvälisiä verkostoja vai onko se tullut niin kuin? Kato, mähän en oikeasti ole sijoittaja. Siis mulla on joku parikymmentä enkelisijoitusta, mutta mä oon todennut, että siinä ei ole hirveästi järkeä.
Tai siis, koska se, niin kuin toi sijoittajageimi perustuu pitkälti sun deal flowhun. Tai siihen, että sä pääset niin kuin sanomaan ekana ei. Ja nyt se ongelma on se, että jos sä et tee sitä jalkatyötä ja sitä suhdetyötä ja kultivoi sun, tiedätkö, accessia, niin lopputulos on, että saat ne kaiken kuran, mikä on käynyt jo jokaisella muulla kolkuttamassa. Enkä mä jaksa. Se, mikä on hyvä Leijonluolassa, että sä myyt telkkariaikaa. Tai niin ei niin se sano, mutta tietysti se on niinku, ehkä se pointti on se, että saat jonkun discountin sitä kautta, että siinä on tämmöinen kulma. Ja sitten muuten niin mä sijoitan lähtökohtaisesti vaan, jos on joku spesifi syy, miksi se on päätynyt mun pöydälle niin kuin ensimmäisten joukossa. Etsimällä etsin niitä. Niin, että jos se on joku tuttava, joka tietää, tai näin, joka on sitä mieltä, että mä oon kova tyyppi. Tai jos on, no, joskus ne on kauempaakin, mutta jotka, niin kuin, jotka ei ole sitä, että sä oot se 50. Koska siinä on niin kuin screening. Ei ole enää muita niistä. kun on se screening. Ja tietysti niin kuin sijoittajan kannalta, niin kuin VC:n kannalta, sä haluat olla se paras aasentekijä, että sä pääset ekana sanoa ei, ja sitten sen jälkeen myös se, miksi ne ei halua ne parhaat, että niillä on niin kuin, tiedätkö, tiedot saatavilla. Niin tietysti ne haluaa, että vaan tiimit, joilla on accessia, päätyy sinne. Niin sitten siinä on niin kuin screening tietyllä tavalla se, että onko se niin kuin skeneessä ja onko se noheva ja näin, niin tahallaan piilottelee tuolla. Että tietysti jos, mitä isommalla on se ota yhteyttä ja partnereiden puhelinnumerot, niin sitä luultavammin ne niin kuin tarvitsee vähän dealsolta. Varmaankin. Mä voisi päätellä. Mulla on niin on sijoitusfirma, jotka niin managoi jotain niin 100 miljardia. Ja sitten menin verkkosivulle, niin siellä lukee vaan niin firman nimi ja osoite. Ja sitten ei ole Wikipedia-sivua olemassa ja mitä ikinä. Sitten sekin, joo, me managoidaan niin puolta maailman rahoista. Okei, fine. Miten luotettavaa niin tuommoinen on? Ei, mutta se on tietysti siinä gameissa niin kuin prestigin merkki. Että tiedätkö, se olisi niin kuin 404 sun sivu, se olisi niin kuin kovin flexi. Kaikki tietää sen domainin kyllä, mutta siellä on vaan silleen, don't need that. Niin. Tietää. Kyllä. Miten puhuit tästä Leijonluonnosta vähän sivusta näin, mutta sitten jos miettii yrityksiä silleen, niin onko kaikki sellainen niin kuin medianäkyvyys hyvästä, että sitten yritykselle? Niin, nimenomaan yritykselle. Jos miettii sitä kansainvälistä kulmaa. En mä nyt tiedä, onko niin joku vastaavon tyyppinen. On siinä rajansa. Niin, kyllä. Ei ehkä mitään palottelumurhia myöskään. Niin. Meillähän oli niin kuin ikävää näkyvyyttä siinä kohtaa, kun me launchattiin sitä omaa kotiinkuljetusta. Ja tietysti, kun meillä oli aikamoinen aikapaine saada se ulos. Ja siinä oli kaikenlaista. Ja me kovasti pyrittiin kaikesta anteeksi. Ja niin siinä tuli niin kuin ikävään julkisuutta. Ja ihan niin kuin syystä tuli kritiikkiä, mutta kun vauhdilla mennään, niin asioita tapahtuu. Samaan aikaan me kasvettiin enemmän kuin ikinä. Että niin. Kyllä tiettyyn pisteeseen asti sitten myös semmoinen kriittinenkin voi olla hyvä, mutta sitten on siinä varmaan se rajansa kaikilla. Kyllähän se, kyllä sitä kannattaa näkyvyyttä olla ihmisille tai yrityksille. Joskus miettii, mä tuossa muutamia tuttujakin, ketkä hakee vaikka Leijonluolaa, että sitten miettii sitä, että, niin kun, että jos sinne pääseekin sitten ja sitten sieltä ei saakaan sitä sijoittajaa, niin onko se niin kuin huono juttu vai niin kuin, että ajatteleeko sitten muut sijoittajat, ketkä vois lähteä mukaan, että no ei saa tuolta sijoittajia, niin en mäkään nyt tuohon lähettää, että meillä oli tommosia juttuja, niin kuin, että onko toi niin kuin huonoa. No mun mielestä niin kuin Leijonluola formaatti spesifisti kannattaa olla aika niin kuin taktinen siinä, miten sieltä hakee. Ja niin kuin, mä sanoisin, että hae vähemmän ja matamalla valuaatilla. Anna niin kuin prosentti pois firmasta niin kuin pofrit. Eikö? Fuck it. Tuu sinne, haetaan 0%. Eikö 0 euroa prosentin omistussuudella. Niin kuin, why not? Siis niin. Kun se idea on sekä saada accessia näihin tyyppeihin ja sitten tietysti niin kuin päästä sinne, varsinkin jos on kuluttajatuote, niin sillä
kumminkin on iso boosti. Niin mutta sitten porukka tulee sinne hakemaan paljon ja niin kuin kiireellä valuaatiolla, niin sitten siinä voi käydä niin. Nythän niin kuin lähtökohtahan on se, että niin kuin tekkifirmojen ei ehkä kannata niin hirveästi sinne, koska se ongelma on se, että silloin on tosi vaikea tehdä mitään demoja ja siinä on vaikea ymmärtää sitä, että onko siellä oikeasti osaava tiimi ja se on niin lyhyt aika. Että siellä myös parhaiten toimii sellaiset firmat, jotka niin kuin, että pystyt maistamaan tyyliin. Ja tämä on hyvä. Ja sä voit kertoa, että onko se niin kuin, jos kate on kunnossa ja se maistuu hyvältä, niin why not? Niin. Let's go. Ja kuluttajafirmat sen takia, että no kyllä sitä nyt tietysti firmojenkin päättäjät katsoo. Kyllä. Ei se nyt ole pelkästään niin. Kyllä ne B2B-päätöksentekijät, kyllä nekin on ihmisiä. Sitä on vaikea välillä uskoa. Kyllä se on tullut tässä ilmi viime jaksossakin muun muassa. Miten sitten jos miettii tällaisia erilaisia sparrausohjelmia, en tiedä Kasvu Open esimerkiksi Jyväskylässä, mikä on, niin miten sä näet niin tuommoisten erilaiset mentorit, tämmöiset sparrausohjelmat, että miten tärkeänä niin tuommoiset on? No mun on vaikea sanoa, koska mä en ole koskaan siis mä oon ollut muutamassa myös niin päivän. Sparrailu. Niin. Heittää silleen, että nopeasti jotain, että 5 minuutin demot ja sitten mä sanon oman niin kuin näkemyksen. Mutta kun se on ainut, mihin mun, tiedätkö, kuuppa pystyy. Mä en pysty semmoiseen, että mä pitkään ja ei mielenkiintoja jotenkin. Se ei mun juttu, sori. Mä voin antaa sen pikaisen, mutta en sitä pitkään. Niin mä en sitten tiedä, että mitä siitä tulee. Mulla ei koskaan ollut ketään mentoria tai semmoista, jonka kanssa mä juttelen. Niin se saattaa toimia ihmisille. En tiedä. Nyt mä niin kuin olisin vähän duubioinen erinäköisistä kiihdyttämöistä ja muista. Siis siinä mielessä, että ettei se jää sitten tavaksi. Tai siis, kun se idea, että se on vähän niin kuin sorti esikoulu. Ja jossain kohtaa täytyy ihan oikeasti kumminkin sitten tehdä niitä siellä tosimaailmassa. Että siinä ei aina ole joku pitämässä kädestä. Niin, kato, siinä on vähän se, että okei, munhan niin kuin yrittäjäura lähti siitä, että me aluksi ei nostu rahoitusta, me oltiin vaan tekemään konsulttihommia. Ja se on matala riskistä, mutta eihän siinä niin kuin se payout, se on niin kuin se laskutat ajasta ja sitten sä rekryt jonkun tyypin siihen, niin periaatteessa katsot sitä, että sä saat jonkun prosentin siitä sen tulovirrasta itsellesi. Että ainut tapa niin kuin tehdä sille enemmän liiketoimintaa on hankkia lisää ihmisiä ja okei, fine, jos sä saat sinne palkattua 100 ihmistä, niin sitten menee jo ihan jees. Mutta niin kuin ei se ole silleen yli yön tapahdu. Mutta se on niin kuin hyvä ehkä lähtökohta sille lähteä siihen yrittäjyyteen, varsinkin tällä tekkialalla. Tai miksei muillekin, että niin kuin myy omaa aikaansa edes yrittäjänä, eikä pelkästään työsuhteessa. Mutta sitten mua vähän niin kuin mietityttää nämä tämmöiset, niin kuin, että harjoitellaan sitä yrittäjyyttä tämmöisessä kuplassa, missä kaikki on niin kuin, en mä tiedä. Ja musta tuntuu, että ne on yleensä vähän semmoisia puuhasteluhommia. Kyllähän niistä muutamia lähtee. Tietysti Y-kombinaattorista on lähtenyt kaikenlaista joku. Mutta se on taas sitten varmaan aika eri, kyllä. eri homma. No on, joo. Ja siinä on muodostunut niin voimakas brändi sen ympärille, että sinne tulee sijoittajat vain jonottamaan niin kuin sisään, että lippudemodeissa maksaa niin kuin 100 tonnia, että pääsee katsomaan. Ja sitten on niin kuin, mihin mä tungen kaikki mun rahat. Joo. Mutta mä suosittelisin niin kuin enemmän nälkää ja röyhkeyttä. Se on mä en koskaan ottanut hirveästi riskejä elämässäni, että mulla on niin kuin riskittömästi, mutta mä sanoisin, että ja mä suosittelisin silti niin kuin rahoituksen nostamista, koska mä en mua ahdistaa nämä firmat, jotka on niin myynyt oman kämppänsä. Mullakin on sellainen portfolio, joka on silti, joo mä myyn oman kämppäni. Okei. Ja nyt on kaikki tässä kiinni. Ja sitten on niin kuin vielä, niin kuin, ja mä takaan jotain lainoja henkkoa. Nyt niin kuin, se on jotenkin pelottavaa. Mutta se oli enemmän, juttelin yhden suomalaisen VC:n kanssa tuossa muutama vuosi sitten. Ja siinä kohtaa meidän idea oli perustaa yksi firma. Me pyydettiin aika röyhkeitä valuaatiota, niin kun ottaa huomioon, että meillä ei ollut vielä tiimi ihan niin kuin lockdown.
Ja sitten ne oli silleen, kerrankin joku pyytää oikein kunnolla. Että voiko tämä olla positiivinenkin juttu välillä? Niin, että ainakin sitten erottuu, että kyllä se, jos sen pystyy kantamaan. Että sitten täytyy tuijottaa itseään peiliin ja olla silleen, tiedätkö, seistä siinä ja olla niin kuin istua nahassaan varmuudella ja näin, mutta kun onhan se nyt silleen tietyllä tapaa, että jos sä nostat jonkun niin kuin hemmetin 100 tonnia kavereilta ja verrattuna siihen, että sä saisit jostain niin kuin pari milliä niin kuin alkajaisiksi, niin onhan se, se on mahdollista, mutta sitten täytyy tietysti olla niin kuin hemmetin kova, uskottava träkki itsellä siitä, että osaa tehdä asioita. Ja sitten vaan niin kuin, kyllä mä uskon, että vähän niin kuin, se on meidän tietysti perisynti tässä maassa, että me ollaan vähän anteeksi pyyteleviä, mutta varsinkin toi WC-game, niin se on kumminkin semmoista outoa, tiedätkö, bluffia koko homma. Sitten katsotaan, että kuka bluffaa eniten. Koska tietyllä tapaa sitten kumminkin sillä, että ja sehän johtaisi näihin ylilyönteihin, johonkin niin kuin Theranokseihin muihin ja niin kuin WeWorkkeihin. Koska kun ne karismaattiset bluffaajat, niin nehän perkele menestyy niin kauan, kunnes sitten joku kääntää sen kortin. Purkaa niin kuin sinne alle. Oikeasti on. Mutta kyllähän siinä on niin kuin pointtinsa, miksi ne on niin kuin saanut ne. Ja sitä ei saa olla niinku liikaa, mutta se täytyy olla niinku vähän ehkä. Hyvässä suhteessa molempiin, eikö se jokaisessa ole silleen, että kultainen keskitie, niin se on hyvä. Joo. No jos miettii niinku just niitä kansainvälisyyttä ja sä puhuit siitä niinku tekkipuolesta, tai niinku jos enemmän peilaa siihen tekkipuoleen, niin onko se ihan välttämätöntä, että Suomesta niinku pitää saada sijoittajia mukaan siihen, jotta se yritys pystyy kasvamaan ja kansainvälistymään? No ei. Siis on paljon aloja, missä on helppo päästä kiinni liikevaihtoon tai niin kuin helpompi ja silloin voi kasvaa. Nythän niin kuin, sit firmalla on semmoinen pieni ongelma, että mikä näissä bootstrapatyissä käy ilmi yleensä on se, että se käyttöpääoma ongelmasta tulee jossain kohtaa, kun se kasvat liian nopeasti, niin sä et voi kasvaa niin nopeasti, koska sit sun niin kuin, yrityksen toiminta sitoo kumminkin pääomaa. Että sit voit kasvaa niin kuin 5 vuodessa, vaan jos sä oot tosi kannattava. Niin kuin, mulla on nyt yksi toinen tämmöinen firma tuossa, jossa on tämmöinen ongelma, että se kasvaa liian nopeasti. Kasvaa liian nopeasti siihen, että se ei millään pysty, niin kuin, vaikka se on voitollinen firma, niin se ei ikinä pysty kasvaa niin nopeasti. Ja siinä on pakko niin kuin, ottaa rahaa ulkopuolelta. Tai sitten kasvaa hitaammin, eikä taas niin kuin, tuntuu tosi ikävältä. Niin. Se on vähän erilainen ongelma kuin sitten tässä Voltissa meillä on aina ollut niin kuin tietyksi aikaa rahaa. Ja sitten se voit kasvaa aika niin kuin paljon. Ei sä et mieti samalla tavalla niin kuin pääoman ehkä. No varmaan niin kuin CF on siellä miettinyt, mutta mä en ole koskaan itse joutunut miettimään samalla tavalla. Mutta onko pakko nostaa? Ei ole pakko nostaa. Ja sitten onhan niitä sellaisia firmoja, jotka joku, mikä tämä Basecamp-firma, joka sitten on sieltä pikkuhiljaa niin kuin tehnyt tuotteen, joka on 100 miljoonia arvoinen, eikä koskaan nostanut rahoitusta ja aina vaan omistaa kaikki. On se varmaan tosi kiva omistaa kaikki. Se oli enemmän weird flex, but okay. Mä juttelin pankin kanssa aikana asuntolainasta, kun mä olen lähtenyt pois Voltista. Ja sitten se kysyi, että omistatko vielä Volttia? Mä joo, 0,5%. Niin kuin nimellisesti. Sitten mä olisin, että mutta se on miljardien yritys. Että olisin niin kuin kuinka näistä miljardista saa myös 0,5%. Mutta se on just niin, että sitten samaan aikaan on just niin ihmiset, jotka omistaa, joku Zuckerberg omistaa yli puolet edelleen Facebookista. Onhan se paljon kivempi omistaa 50% kuin puoli pinnaa. Siis mä olin lähtenyt siinä kohtaa pois ja mä olin niin lutoitunut. Mutta onhan sillä niin huonotkin puolet siinä rahoituksen nostolla. Mutta sitten esimerkiksi meidän niin Voltin tapauksessa, niin mehän niin kuin, että me voidaan olla kilpailija tuossa markkinassa. Mehän silti nostettiin 10 siitä, mitä niin kuin, tiedätkö, DoorDash on nostanut tai Deliveroo on nostanut tai Uber Eatsillä on joku, ne ottaa suoraan niin kuin pääfirman kassasta. Niin että se, että voisi olla niin kuin uskottava kilpailija, jos ei sulla ole kumminkin sitä war chestia, niin se on eri homma.
Mutta ei sitä ole pakko kaikki. Mä oon tehnyt ihan peliä ihan itse. Niin. Tietysti on nykyään eri markkina, mutta siis niin kuin, sitä voi tehdä kumminkin kaikenlaisia tuotteita ja lähteä pyytämään niistä rahaa. Katsoa, mihin ne päätyy. Miten tähän loppua kohden, niin jos pitäisi nostaa semmoista kolme pääpointtia sille, jos miettii yritystä, joka haluaisi lähteä kansainvälistymään, niin mitä sä 3 pääpointtia siihen? No mun mielestä ensimmäinen pointti, joka on mielestäni ehdottomasti tärkeä, että monista vaan semmoisia asioita, mitä niin kuin sä haluat monistaa. Täällä monista tappioita. Ja tämä muuten on myös niin kuin VC-firma, tämähän oli niin kuin iso juttu. Kaikki nämä niin kuin, tierit ja ehkä birdit ja muut, niin niillä ei ollut niin kuin nähtävissäkään sitä, että ne olisi kannattavia. Ne vaan otti niin kuin koko maailman ja tunki kaikki paikat täyteen. Jumalauta, kyllä tämä tästä. Kyllä tämä toimii. Ja sitten se ei ehkä toiminutkaan. Että niitä ylilyöntejä tapahtuu niin isolla rahalla, että ei mitään järkeä. Ja tietysti pienellä rahalla. Että kaikissa skaaloissa onnistutaan kyllä hassaamaan rahoja siihen, että vaan lisää markkinaa. Mutta jos ei sulla ole selvää näkemystä, miksi sä haluat lisää markkinaa, ajetaan lisää markkinaa. Joo. Kyllä se voi myös tukahduttaa sut ja asiat liikkuu hitaammin, kun sulla on lisää markkinoita. Sitten niin kuin se, että se eka varmaan menee pieleen. Ja ei pidä pelästyä siitä. Niin. Pitää luovuttaa. Uskalla epäonnistua. Niin, pitää oppia. Sitä playbookia, millä sä menet sinne markkinoista, pitää päivittää. Sinne kohtaa, kun se menee vituiksi, niin äläpä kokeile samaa uudestaan. Ja sitten jos joku menee hyvin, niin sitten sitä on vaikea attribuoida tietysti, niin kuin aina. Kaikki markkinointisedät on sitä mieltä, että heidän mainoskampanjat on kaikki asiakkaat. No, just näin. Ja samalla tavalla tietysti sitä miettii, kun launchaa joku markkina. Ja jumalauta, kun me laitettiin ne, ehkä niihin, me mentiin siellä, tai en minä mennyt, mutta laitettiin Tanskassa niitä semmoisia satulasuojia, sinisiä kaikki paikat täyteen. Ja sitten tuli käyttäjiä. Ne johtuuko se siitä? Että jossain kohtaa tietysti niin se, että mikä se intuition suhde siihen dataan, kun sulla on niin sample size of one, niin sitten se, että voi ehkä sanoa, että toi on se juttu, toi on se key, että tuolla se lähtee seuraava markkina itsestään. Että joskus täytyy vaan myös unohtaa se datan tuijotus ja joku nähdä ja ymmärtää, liikkuu nopeasti. Ja semmoisiahan nämä meidän launcheritkin esimerkiksi on. Ne on sekä niin kuin superälykkäitä, myös niin kuin street smartteja, että ne on kunnon tekijöitä. Ja sitten kyllä mä sanoisin, että se rahoitus kannattaa olla kunnossa ja sitä kannattaa miettiä. Ja siinä kannattaa muistaa, että se on omanlaisensa ihme statuspeli niiden rahastojen välillä ja sitä ulkopuolella on vaikea aluksi hahmottaa, että kun mä nostin nyt rahaa, tiedätkö, tuolta hienolta suvulta. Niin sitten VC katsoo sille, että joo, mutta ei ihan väärä suku. Mitä hemmettiä, että kun niillä on hirveästi rahaa. Joo, mutta kato, kun on tyhmiä tässä lassa. Että jos se olisi tullut kiinteistöalan firma, niin olisi ollut ihan hyvä suku, mutta kun sä teet niin kuin health techia ja sä niiltä rahaa, niin ei toimi. Whatever. Ja sitten se on asioiden vertailua ja siis se on outo kenttä. Ja muista, kun me nostettiin sitä kierrosta, missä mä lähdin sitten lopulta pois, niin siellä oli niinku, tiedätkö, tyli, että joo, meillä on Goldman Sachs on yksi vaihtoehto, ja ne maksaisi enemmän kuin toi, tai joku tämmöinen iso pankki, jonka mä tunsin nimeltä, kun mä en tunne näitä nimeltä. Se on, että joo, ei voida sitä ottaa, kun se on ihan huono brändi. Jos on niinku brändi, jonka mä tiedän nimeltä, joo, mutta kun se on niinku tyhmää rahaa, että sitten vasta kun ollaan menossa niinku ipottaa, niin sitten voidaan ottaa niiltä asiakunnan. Ehkä miten teette. Ja sitten siinä kohtaa mehän otettiin tuolta, mikä sen nimi on? No en muista sen fundin nimen tässä kohtaa, mutta pointti on se, että sen jälkeen Zuckerberg omisti enemmän Voltista kuin minä. Koska se omisti siitä fundista joku niin kuin 4/4 ja sitten meidän pääsyötä. Mutta okei, no niin, fine. Niin se ja siis lopulta tämä, että kun nostat rahaa, niin lopulta nämä niin kuin isot pojat omistaa kumminkin enemmän kuin sinä. Miten
sitten ihan tähän loppuun, niin sulla itsellä, niin millaisia unelmia sulla nyt on? Olet Voltista päässyt irti ja muuta, tai 0,5% edelleen, mutta... Ei mulla enää ole, se oli enää aikana. Ei, nykyään kukaan ei omista Volttia, kun me kaikki omistaan DoorDash. ja sanotaan, että jos DoorDashista omistaa 0,5%, niin se olisi ihan hieno. Onko se unelma? ei niin. Liittyykö tämä jotenkin toisiinsa? Mun unelma on niin tehdä jossain joku hyvä exit, että pääsee ostamaan niin DoorDash. Näyttää, että jumalauta. Se olisi aika weird. Niin. Tämähän on silleen, että tietysti että mulla ei koskaan ole ollut mitään semmoista suurta unelmaa. Että oliko niin unelma, niin kuin, että vaurastua kaikilla mahdollisilla tavalla? No ei. Oliko esimerkiksi niin Voltin tai Vikin tapauksessa niin se business joku semmoinen, tai niin kuin, lähti? No ei. Mä en ole koskaan löytänyt semmoista niin kuin intohimoa mihinkään tiettyyn liiketoimintaan. Mä olen löytänyt paljon semmoista, mistä mä en missään nimessä lähde. Mutta ei semmoista, että mun mielestä sekin vähän huijausta, että pitäisi niin kuin löytää se ykköspassion. Mun mielestä se riittää, että löytää jonkun, jos on tosi hyvä ja tai niin kuin aktiivisesti inhoa, niin sit voi menestyä. Mä olin eilen soittaa pianoa. Ekaa kertaa silleen puolijulkisesti. Mä siis aloitin helmikuussa tunnit kerran viikossa, paitsi tein joka viikko ehikkoon kaikenlaista hässäkkää. Ja sitten sen jälkeen siellä oli kaikki tämän Maikon oppilaat. Siellä oli Lumi 6V, Stella 5V, ja sitten siellä oli Elias 37V. Se oli tosi kiva. Ne kaikki muut oli siis alle 16-vuotiaita, iso osa niistä ihan pikkuskidejä. Kaikilla mulla oli vanhemmat mukana. Mulla ei ollut. Sä et ottanut omia. Mun mutsi sanoi, että hän haluaisi tulla. Etkä tule. Liian olla. Se olisi kiva oppia oikeasti soittaa sitä. No niin kuin ammatillisesti, niin se on vaikea homma. Se on aikana mä tein labyrintin, niin, ja sitten se oli niin 10% kaikista iPhoneista parhaimmillaan. Niin se oli niin kuin viimeinen peli, minkä mä tein, koska sitten se jälkeen alkaa puristaa lapaa, tai siis vartta. Ja ei niin kuin, se on aika, mä ymmärrän niin kuin one hit wondereita. Se on ihan hirveet sen jälkeen, kun sä menestyt. Niin, sitten on niin kuin tietysti näitä niin kuin maanisia hulluja Elon Muskit, jotka vaan niin kuin systemaattisesti tunkee kaiken rahaa, mitä ne on ikinä tiennyt seuraavaan yritykseen. Fine. Silleen sä tulet maailman rikkaimmaksi, kun se onnistuu. Ja sitten se ehkä ne kaikki muut, jotka on tehnyt sen saman tempuun, mistä me ei koskaan olla kuultu, ne ei onnistunut. Okei. Jännä. Koska se on niinku, tää on kumminkin aikamoinen arpapeli, tää niinku yrittäjyyshomma. Et jos mä perustaisin firman, niin tuleeko siitä unicorn? Luultavasti ei. Ja luultavasti ei myös ole vastaus kaikille muille unicorn-perusteille. Luultavasti ei. Niin että lähtisikö vielä jonkun uuteen, kyllä se vähän otsittaisi. Mutta mä oon tekoisin sanonut, että kun lapset on koulussa. Kun lapset on koulussa, niin sitten se on joku muu tekosyy. Kun lapset on pois kotoa. Aina keksii sitten uuden. Ja sitten se on lopuksi, kun vaimo on kuollut. Kato, kun niinku rapisee pikkuhiljaa, niin kato ne, sehän on just se ongelma, että se on helppoa silloin, kun on niinku, nuori sinkkumies, tai miksei nainen, tai mulla on kokemusta yhdestä. Niin se on helppoa, kun sä et ole silleen tilivelvollinen kellekään. Ja sit, silloin kun me perustettiin Volttia, niin jes, mä seurustelin mun vaimon kanssa, mutta silloin vielä vaimo silloin ei ollut lapsia, niin silloin pystyi niinku koodaamaan sinne aamuyöhön ja silleen morjestaa ja tekee näin. Mutta onhan se hirveästi vaikeampaa. No on. Et en mä pystyisi nyt perustamaan Volttia niinku yhtään samalla niinku työpanoksella kuin silloin aikana. Niin kyllä mä sanoisin myös sitä, että kannattaa tehdä nämä hommat silloin, kun vielä on kaistaa auki. Sitä ei pysty ymmärtämään, miten vaikeaa on lasten kanssa elämä ennen kuin sitä kokeilee. Tai miten niin kuin sitovaa se on. Ja sitten tietysti on niitä ihmisiä, joilla on niin kuin, oli se vaimo tai mies tai mikä ikinä, joka hoitaa lapset sun puolesta, mutta ei sekään nyt ehkä. Ei se aina toimi silleenkään. Niin, en mä nyt metsää sen varaa ja ei sen ehkä ihan kiltisti tehty. Kyllä. Niitä lapsia kohtaan ainakaan. No ei. Kyllä. Tuleeko sulla luettua kirjoja?
Mä oon ihan julkisesti sanonut tuon Leijonan luolassa, kun mulle tuli kirjailijakysymys, mä sanoin, että mä oon sellainen juntti, että mä en koskaan lue mitään. Ja se on pitänyt myös sen jälkeen. Mutta hämmentävä oli se, että se oli niinku niistä 3 kirjailijasta, jotka tiedän, niin yksi heistä. Ja mä sain sen vastauksen oikein. Kyllä. Mahtavaa. Me siis luetaan tiimiä, kato meillä paljon kirjoja. Ja yleensä tässä vaiheessa jaksoa me ollaan kysytty kirjavinkkejä. Okei. Olisiko semmoisia mahdollisesti? Eikä tarvitse niitä mitään ala-asteella. Kysymys siinä, Haluat miljonääriksi oli, että kuka on kirjoittanut Garpin elämää ja kaikki, onko se isäni hotellit vai äitini hotellit? No mä en muista sen toisen kirjan nimeä, emme sitä tunnistanut, mutta Garpin elämän tiesi. Lukekaa vaikka se, mä en koskaan lukenut. Yes. Täytyy ottaa. Mutta mä tiedän, mistä story alkaa. Se on tietysti, ne jotka tietää, mistä story alkaa, niin ymmärtää sen, että kun mun äitini on kertonut mulle, mistä se story alkaa, niin se oli vähän silleen niin kuin, okei, maama. Nyt kaikkien pakko mennä googlaamaan silleen, Garpin elämä. Oh! Kyllä mä tämän tiedän. Oi vitsi. Joo, pitää ottaa kirjalliselle tuo. Mutta hei, ihan suurettomat kiitokset pääsit meidän vieraksi. Kiitoksia. Jaksoon. Kiitos Elias. Kiitoksia.